Oikein mukavaa laskiaistiistain iltaa täältä Naantalin pappilasta. Tänään lauletaan mun yksi monista lempivirsistä. Tähän ajankohtaan sopiva numero 54, käykäämme nyt Jerusalemiin. Mua itseä tässä virressä viehättää se, että siinä on hyvin selkeä ja laulettava melodia. Ja sen teksti on tosi ytimekäs. Että siinä puhutaan siitä, että mitä pitää sisällään se, että Jeesus on meidän puolesta kärsinyt, me käymme hänen kärsimystietään seuraamaan. Jeesus yössä Jumalan tahtoa kuunnellen joutuu nauttimaan katkeran kalkin, kärsii meidän kaikkien puolesta, mutta tästä johtuen meitä kaikkia odottaa ikuinen kirkkaus. Jokainen säkeistö alkaa kehotuksella käydä Jerusalemiin ja meillä olet voidaan miettiä, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Tämä on myös sellainen virsi, missä sitten sana paasto mainitaan. Ja tämä onkin ainoa meidän virsikirjan virsi, missä se sana on. Lauletaan virsi 54. Ja jos pääset, tervetuloa keskiviikkona tuhkakeskiviikon messuun kello 18 Naantalin kirkkoon. Hyvää yötä!